Vesa Kivimäki valmistautuu suoritukseen linja-autolla kahdella pyörällä ajoon. Ja siitä lähdetään rampille. Pyörät nousevat sinne rampille ja auto kahdelle pyörälle. Löytyykö oikea linja? Sieltä taisi löytyä heti kättelyssä oikea balanssi. Tyylikkäästi Vesa kurvailee täällä 10 000 kiloa painavalla linja-autolla täällä kentällä auringon laskiessa kauniin syysilman kautessa ja pitkälle menee hitaasti, mutta varmasti. Tällaista ette ole varmasti koskaan aikaisemmin voineet kuvitellakaan näkevänne, mutta totta se on. Ainoa mies Euroopassa, joka tekee tällaista ohjelmaa, hän on täällä tänään. Tällaista ei ole nähty edes James Bond-filmeissä. Hän on taitoajon maailman mestari, Reisi Vesa. Vesa Kivimäki! Reisi Vesa!